MMA Team 300 ja Tent Planet Tampereelta hyvää joulua. Jouluna on hyvä mennä perusasioiden äärelle. Sen takia pitää pieni tekniikkakorneri, ihan perusjuttuja. Jiu-jitsu joka sopii kaikille, ei vaadi notkeutta, ei vaadi mitään erityisiä ominaisuuksia. Hyvää, helppoa tavaraa, hyvää materiaalia. Lähdetään katsomaan. Perhoskaarnissa lähdetään liikkeelle. Over-underi. Lähdetään sweepaan kaveria, kaveri laittaa käden kattoon. Flying kung fu move. Käsi jää valmiiksi koko klitsiin. Sen jälkeen kaveri puskee, meidän jalka koukkaa kaverin jalan alle. Vedetään kaverin jalka syvälle, huukataan se kiinni. Blokataan kaverin käsi täältä, jalat liikkeelle itse tehdään työkalu. Elikkä vielä. Peruskaura. Hyvää joulua, ei muuta kuin opettelemaan.